Jopa se on villin näköinen Turbo Ferrari, tai siis Fiatti. Ja todennäköisesti poistuukin aika napakasti. Mut voisiko tommonen neliveto 7-sarjalainen Bemari poistuu vielä paremmin? En yhtään osaa sanoa, mutta eiköhän me oteta selvää. Mä olen Kauppisen Jasu ja tää on Automaniaa! Tervetuloa Automanian uuden jakson pariin. Tän päivän mähinöis 2 täysin erilaista pirssiä ottaa mittaa toisistaan. Etelä-Euroopan lähettiläänä toimii piirteenpunainen italialaista syntyperää oleva harvinainen Fiat Coupe, joka on varustettu 5-sylinterisellä turbomoottorilla. Ja Fiatin vastapeluriksi asettuu Saksanmaalta kotoisin oleva businessluokan autobaanan alistaja, eli pitkällä akselivälillä varustettu 740 Bemari. Näihin mittelöihin ollaan saatu jälleen aivan huikea kontrasti kisa-autojen välille, sillä toinen on kevyt etuvetomanuaali ja toinen sitten taas painava nelivetoautomaatti. Ja sen lisäksi näillä autoilla on lähes 20 vuotta ikäeroa, eli huikea päästä näkemään, että kuulla tämä homma oikein tekeentyy. Tänään kiskotaan tuttuun tapaan varttimailiin, ensin lentävin lähdöillä ja sen jälkeen paikaltaan. Mutta ennen kuin isketään kisapuihien kimppuun, niin otetaan pieni juttutuokio kuskien kanssa, jonka tarjoaa eteläisen Suomen raikkain täyden palvelun autokauppa VS Motors, joka toimittaa autot kaikkialle Suomeen. 90-luvun lopun räväkäl Turbo Fiatilla kisailemaan on saapunut pirkanmaalainen autokauppias. Morjesta Mikko. Moro morjes. Mitä johtaja? Mitäs tässä? Kaikki hyvin. Kaikki on hyvin, juu, hieno päivä. Ja Fiatin kanssa on kisailemaan saavuttu. Kyllä. Mikäs tämmönen Fiatti nyt sitten tarkemmin ottaen on? Tää on 97 vuosimallin Fiat Coupe, 20-venttiilinen turbo. Oho, aika hurjan kuulonen. Minkä verran Fiat Coupessa teho sitten on? Vakiona 220, sinne on tekniikkaa ajan saatossa vähän entrattu, että viimeisin penkkilappu on vähän vajaa 330 Okei. tehoa. Alkaa näin pieni paketti varmaan ihan kohtuu kiukkusesti liikkumaan. Kyllä se ihan kivasti liikkuu ja kivalta kuulostaa. Aivan varmasti. Eli 5-mukinen bensa. 5-sylinterinen, joo. Aika hurja. Ja etuveto. Etuveto, joo. Ja löytyy Fiatin oma viskolukko siitä. Vähän jeesaa tuossa kiihdytyksissä, että ei lähde niin vetelee hirveästi. Ja pito vähän menee paremmin tie. Se on varmasti varsin hyvä ominaisuus kyllä, tai varuste ehkä enemmänkin. Mites voimansiirto-osasto? Siinä on päivitetty sinterikytkintä. On vähän hankala liikkeelle lähdössä, saa nähdä miten noi paikaltaan lähdöt sillä sujuu, kuinka joutuisasti vai lähdetäänkö aina renkaat sutien, saa nähdä. Mutta laatikko on muuten ihan vakio, ei ole tarvinnut sille tehdä mitään. Okei, eli manuaali. Manuaali juu 5-vaihteen. Se on tietty sinterikytki, niin sitä ei ihan valtavan paljon luistatella. Ei, se on semmoinen pikkusen jännittävä juttu, kun sillä lähtee liikkeelle. Perinteinen on-off. Muuten ilmeisesti aika porkkistuote. Muuten joo, tekniikka pois lukien, niin vähän jousta laitettu alustaan ja vanteet vaihdettu. Eipä oikeastaan muuta. Muuten pidetty vakiona. Eli tämmönen kompaktiosaston italialainen sporttiauto. Köyhämien Ferrari. Niin kai joku voisi sanoa ehkä, joo, mutta on kyllä aika special kampeja. Ei näitä ihan turhan paljon tuolla liikenteessä vastaan kyllä tule. Ei muista. Itse olen nähnyt viimeksi varmaan 15 vuotta sitten viimeksi liikenteessä. Niin kuin ohitte tai vastaan, en muista, mutta ei tosiaan ihan hirveästi ole. Tänään olisi tarkoitus ajaa tuommoista hiukan pidemmällä akselivälillä varustettua Bemariin vastaan. Niin mitäs luulet, että tulee Fiatin kanssa käymään? No sanotaan, että varmaan ainakin jos paikaltaan lähdöissä, niin lähtee rivakammin tuommoinen nykyaikainen automaatti kaikella tekniikalla, mutta saa nähdä. Niin. Kuinka meidän käy? Tässä on jonkun verran ajamista kuitenkin ehkä jo enemmän kuin siinä, mutta sitten taas tehopainoisuuden hiukan parempi. Niin. Mutta eiköhän siitä juu. Kävi miten kävi, niin pidetään hauskaa. No näin se aina tärkein on. Eiköhän niistä hyvät kisat saada. Kyllä saada. Ei muuta hei, kun tsempit vetoihin. Yes, kiitos. Tähän väliin voitaisiin hetki jutskata aiheesta, mikä on monella autonomistajalla tuttu, eli autolainat. Monet suhailee nykyään näyttävillä pirsseillä, mitkä on usein ostettu joko lainoilla tai jonkin sorttisella rahoituksella. Siinähän ei ole tietenkään mitään väärää. Mutta tämmöisissä lainoissa voi olla korkeat korot ja usein vaikka mitä lisämaksuja ja tilihoitokuluja. Ja jos tää kuulosti tutulta, niin nyt kannattaa pitää ne silmät ja korvat auki. Anyfin on siis palvelu, jonka kautta voi tarkastaa, että saisiko jo olemassa oleva autolainan kului madallettua. Sillä voi siis tsekata, että saisitko sä uudet ehdot sun lainalla. Anyfinillä sä pystyt tekemään hakemukset heidän sovelluksen kautta tai sit heidän nettisivuilla.
Ja Anyfin antaa sul tarjouksen vaan siinä tapauksessa, jos he pystyy madaltamaan sun lainan kustannuksia. Tämä jälleenrahoitustarjous ei ole missään tapauksessa sitova ja hakemiseen sä tarvit vaan kuvan sun viimeisimmästä laskusta ja vähän lisätietoja. Ja Anyfinin asiakkaana sun auto on täysin sun omistuksessa eikä kenenkään muun. Ja sen lisäksi tähän diiliin ei kuulu mitään kaskopakkoja. Tässä vielä koodi AUTO, millä saat ensimmäiset laskut 20 pois. Eli jos sun silmäterä on ostettu vekselillä, niin käyhän kiireen vilkkaa tsekkaamassa, että saisiko Anyfin madallettua sun lainan kuluita. Ja nyt vaan takas kiitoradalta tsekkailemaan, että kulla ei kisois käy. Ja vuoden 2016 ministerimallin Bemarin kanssa kisailemaan on saapunut uusimaalainen soturi. Morjesta Samuel. No morjesta. Miten jäbä? Ei kai tässä. Hyvää kesäpäivää tänne viettämään, kun ei ole muitakaan. No niin, ja pitkän mallin Bemarin kanssa on Vampulaan vissiin tultu fiilistelemään. On joo, langia. 7-sarjan langi. Jep. Mikäs tää sit tarkemmin ottaen on? Siinä on tosiaan 740 LE, eli 4-sylinterinen kone ja langiversio. On takapenkkiläisilläkin riittävästi jalkotilaa. Joo, siellä tykkää kyllä olla. Varmasti. Ja antaa siihen päälle varmaan muutenkin aika sametin pehmeät kyydit. Joo. Minkä verran Bemaris teho on? Se on joku 325 suunnilleen ja olisiko vääntöä 500 paikkeilla ehkä. Ja tää on ilmeisesti aivan täysin vakiotuote. Joo, ei ole tälle tehty yhtään mitään. Se on just sellainen, kun kaupasta lähtenyt ulos. Mitäs sitä räpeltämään sen enempää, niin pysyypähän ainakin luotettavana juhtana. Joo. Ilmeisesti ei ole tosiaan sit ulkokuorenkaan mitään räpellyksiä tehty. Pinnittömät kilvet on siihen isketty kiinni, mutta muuten se on tosiaan ihan tehdas uutena melkein. Mitä sitä sen enempää kajoamaan? Sehän on varsin näyttävä kokonaisuus. Ilmeisesti 4-veto. Joo, X-Drive on, että 4-veto löytyy. Ja automaatti. Kyllä, näin on. On varmaan aika mukava kampe. On sillä. Kiva cruiseilla. On kai. Ja varustelistakin varmaan kohtuu pitkä. Joo, siellä on kaiken maailman härpäkettä. Ties mihin. Enemmän kuin osaa luetellakaan. Mitäs sit luulet, että tommoista Ysäri Fiattia vastaan tulee käymään, kun lähdetään kisaamaan? No ei niinku yhtään voi sanoa, että siinä on varmaan hänellä on etuna se, että on todella kevyt auto tähän verrattuna, mutta varmaan sitten mun etu on se, että taas se on manuaalikaveri, että en tiedä. Siinä voi ehkä tulla jotain haasteita tai tällaisia, mutta saa nähdä. Kyllä. Tässä on kevyt manuaali vastaan painava automaatti 4-veto. Että kyllä siitä varmaan mielenkiintoiset mähinät saadaan aikaiseksi. Joo, näin on. Ei muuta hei, kun tsempit vaan päivän vetoihin. Noniin, kiitti. Otetaan vielä pienet ääninäytteet molemmista ennen kuin polkaistaan kisat todenteolla käyntiin. Murjat on soundit Fiatis. On herrasmiesmäiset ja sivistyneet murinat. Hyökätään sit lentävien lähtöjen kimppuun. Aloitusnopeudeksi sovittiin 50 kilsaa tunnissa. Tsekataan, että kullattiin käy. Mitäs siinä nyt oikein tapahtuu? Kyllä ehkä me otetaan tää ensimmäinen kiskasu uusiksi. Noniin, nyt kun on vähän reeni alla, niin koitetaan, että josko saatais lähtö täydellisesti synkkaa. Ei muuta kuin vehkeet takas päätyy ja uudestaan koittamaan. Ja kyllä vaan, nyt saatiin lähtö mukavasti synkkaan ja pieni pippurinen Fiatti naulaa itsensä aika pian startin jälkeen kärkeen. Ja 400 metrin päätteeksi Turbo Fiatti ottaa selkeän voiton kotiin. Terve! Joo niin. Eka kiskasu otettu. Joo, se lähti tolleensa. En tiedä, ehkä ei samoin tien purannut ihan niinku kokonaan, mutta saattoi olla ehkä vähän huonoa vaihettakin, mutta ehkä pitää kokeilla vähän läpytellä itsekin noita tossa. Okei, niin sä menit ihan automaattimodeella äsken. Joo. Okei. Mikä pykälä sulla mahtoi olla, että sä viivan kohdalla tiedätkö yhtään? Taisi olla 3, sit löi 2 siihen, eli pitää varmaan itse kokeilla noita vaihteita tässä vähän. Se vois auttaa.
No mut ei mitään, lähdetään läpsyttimien kanssa seuraavaan sit vai? Joo. Jes, jatketaan. Hallota. Moro. Eka rykäsy naulattu. Kyllä. Meni vissiin ihan hyvin. Ihan hyvin jo liikkuu. Kyllä se hyvin näyttäisi Fiatti poistuvan. Kyllä se. Kaikki vaan natsaa, niin joo. Joo, ja kakkonen ilmeisesti oli pesäs, kun viivalta lähditte. Juu, kakkonen. Ja ei tainnut tosta lähtövauhdista mitään pitovaikeuksiakaan suuremmin ollut olla. mitään. Hyvin naukas. Joo. Ja pykälät löysi kaappiin. Kaikki löytyy. No niin, eiköhän sit jatketa harjoituksiin. Joo, tehdään. Jes, kiitoksia. No niin, ei sit muuta kuin lähtönopeut hiukan alaspäin ja Pemaris läpsyvaihteet käyttöön, niin josko saatais hiukan tiukempi mähinä aikaiseksi. Nyt otti Pemari napakamman näköisen startin. Nyt on vaikea sanoa kulla kävi. Tällä kertaa lähdön askelmerkit ei ole ihan täysin jiiris, mutta kaikesta huolimatta Pemarin manuaalimoden käyttö tuottaa haluttua tulosta ja 740 pitää pitkän aikaa johtoasemaa hallus, kunnes ihan viime metreillä Fiatti kampee itsensä ohi ja ottaa täpärän voiton kotiin. Sit vaan napsun verran vielä lähtönopeut alaspäin ja uuden vedon kimppuun. Xyn kuulonen pikku Fiatti. Kyllä se hienosti näyttäisi ministerimalli 7 Pemarikin kulkeva. Kolmannes lentäväs lähdös tohina on tovin verran todella tiukkaa, kunnes loppuu kohden Fiatilla on vähän enemmän menohalui ja 400 metrin päätteeksi punainen pikkusportti ottaa voiton kotiin noin merikontin mitalla. No niin, lentävät startit kiskottu alta pois. Joo, se on just näin. Kullais meni. Meni paremmin itse asiassa tossa, kun laitettiin nopeutta vähän pienemmällä ja aloin noita rattivaihteita tuossa räpläämään, niin se tuntuu, että tuossa alussa lähtee paljon paremmin, kun siitä on sitä sähköboostia avustamassa, niin siinä on se headstartti, mutta sitten lopussa niin selvästi ei enää jaksa siellä ottaa niin paljon, että sitten alkaa tulla rinnelle ja siinä maaliviivalla ohi. Fiatti kipitti loppuun kohden ohi. Joo. Se on tietysti aika paljon kevyempi auto, mutta voisin kuvitella, että paikaltaan kun lähdetään rykimään, niin nelivedolla voi olla aika iso etu siinä sitten taas. Joo, mä veikkaan kanssa, että siinä on se. Hypätään niitten kimppuun sitten vaan seuraavaksi. No niin. Yes. Kiitoksia. No niin, lentävät läpsytelty. Joo. Ilmeisesti Fiatti teki niin kuin pyydettiin. Kyllä. Kaikki meni ihan hyvin. Joo, hienosti se kyllä kulkee. Kyllä. Joo, ja komiasti sen tänne asti kuulee kyllä, niin että milloin on kaasupohjas ja milloin nostetaan. Joo. Hyvät soundit tulee, mutta niin kuin tietysti autosta pitääkin. Kyllä. Sitten olisi seuraavaksi paikaltaan lähdöt vuorossa. Se on vissiin aina omanlainen operaationsa sinterikytkimellisellä manuaaliautolla. Kyllä. Kyllä tässä varmaan Pemari ampuu edelleen, mutta katsotaan saadaanko kiinni. Eiköhän nekin hyvin mene. Lähdetään niitä työstää seuraavaksi vaan. Joo. Yes, kiitoksia. Viileä ja kostea välikeli on saapunut kurittamaan autoilevaa kansaa, mutta onneksi EcoPowerilta löytyy napakka setti laadukkaita akkukäyttöisiä työkoneita, millä syksyn askareet hoituu käden käänteessä. Lehtipuhaltimella surauttaa näppärästä lehdet pois tontilta sekä auton päältä. Akkukäyttöisellä imurilla hoituu kätevästi esimerkiksi auton syyssiivous, eikä tarvi olla jatkoroikan kanssa turaamassa. Ja kirsikkana kakun päällä johdottomalla painepesurilla puhdistuu kuraseksi mennyt silmäterä käden käänteessä. Joten otahan koko EcoPowerin akkutyökonevalikoima haltuun oikein konekaupan nettisivuilta tai sit vierailemalla heidän liikkeessä paikan päällä. Sit vaan vehkeet viivalla ja paikaltaan lähtöjen pariin, joissa painava nelivetoautomaatti todennäköisesti pääsee paremmin oikeuksiinsa. Lähdetään katsoa, että millaiset mähinät niistä saadaan aikaiseksi. Valmista! Valmista! Paikoilla ne valmiit!
Nyt on tiukkaa! Nyt on tiukkaa! Hyvin pamautti Fiatti, kun se lähti tuossa. Ekas paikaltaan lähdös neliveto Pemari täräyttää melko pian startin jälkeen itsensä kärkeen ja toimii hetken aikaa suunnan näyttäjänä. Mut yhtä kaikki loppuu kohden punainen Italiano luikahtaa ohi ja ottaa selkeän voiton kotiin. No niin, paikaltaan nykästiin. Joo, se lähti oikeastaan ihan hyvin, mutta mä veikkaan, että mulla oli jäänyt autoholdi päälle tohon, niin sitten tietenkin se automaatti varmaan ihan hiffannut, että lähtee saman tien, niin se siinä ehkä mietti puolella sekuntia tai jotain, niin se mä veikkaan, että siinä saattoi olla se, ei ollut niin hyvä lähtö sen takia. No muuten kaikki kyllä pelitti. Että. Joo, menikö sä tän ihan automaattimodeelle, että et ite läpsytellyt vai? Ei, kyllä mä lähdin tuossa läpsyttelemään. Alright. Joo, mä katoinkin, että ihan semmonen jonkun kymmenysosa sekunnin se ihmetteli siinä paikalla, mutta se oli varmaan just se. Miten sä et tosiaan tähän settiin mitään launchia vissiin koittanut käyttää? En koittanut joo, että ihan vaan niinku. Luomuna lähdettiin. Okei. Ja vissiin oli aika tiukka veto. Joo, mä en siinä ihan lopussa ehtinyt katsoa, mutta veikkaisin, että punainen saattoi tulla taas siinä niin maaliviivalla justiinsa ohi. On se ketku, mutta josko seuraavaksi olisi sitten seiskasarjalainen ensin maalis vai? Niin, katsotaan. Yes, lähdöstä. Lähdetään koittaa uudestaan vaan. Joo. Kiukkusesti se ampus paikaltaankin. No joo, vähän sillai boas tossa, mutta lähdössä, mutta kyllä se sieltä sitten vielä jakso kinkeä. Joo, ja ihan hyvän oloinen suoritus oli kyllä, ei mitään kummosta. Ja aika kovin se pamautti siinä. Joo. Ja yleisölle showta hiukan. Kyllä joo, vähän saa olla pauketta ja meteli. Joo. Mutta ei varmaan sit kummosempaa, että seuraavaan kimppuu sit vaan päin. Joo, otetaan uutta. Jes, jatketaan. Sit vaan vehkeet uudestaan viival ja lähtö käskyy vartomaan. Valmista! Paikoillanne, valmiit, hep! Kun oli ankara startti Fiatilta. On se hurja vekoti. Tällä kertaa vanha Fiatti lähtee näyttävästi klemmit sauhuten ja ulvoten liikenteeseen, eikä neliveto Pemari pääse lähdös edes hirveästi karkuun. Ja varttimailin päätteeksi turbokoupe Fiatti ottaa rehdin voiton kotiin. Sitten vaan viimeisen kerran kiesit viival, josko saatais vaikka vielä jotain yllärejä aikaiseksi. Valmista! Paikoillanne, valmiit, hep! Tää taitaa Fiatin show olla kyllä nyt. Viimeinen veto noudattaa hyvin samankaltaista kaavaa kuin aikaisemmatkin, eli Pemari ottaa kärkeen pienen kaulan, jonka Fiatti kuitenkin noin puolen välin kinttailla kuroo umpeen, ja punainen pikkusportti saapuu ensimmäisenä maaliin. Sit päästäänkin tuloskorttien äärellä, ja etuvetosten taulukolla sijoittuva Fiatti rykäs varttimailin ajassa 13,7 sekuntia. Ja nelivetosen Pemarin varttimaili ajaksi merkataan 13,79 sekuntia, joka on vain 9/100 sekuntia hitaampi kuin Fiatin. Ja 0-100 sujuu etuvetoiselta Fiatilta aikaan 5,87 sekuntia, kun taas nelivetosen Pemarin 0-100 ajaksi merkataan 5,96 sekuntia. Joten näittenkin aikojen puolesta nämä päivän kisa-autot oli hyvin lähellä toisiaan. Melkoinen meininki jälleen kerran. Nyt vaan ensi video. Se on moro!